Moi. Koitan tällaista aivojen nyrjäytyssoittoa, kun on hirmu hankala soittaa molemmilla käsillä eri tahtiin. Mutta minä olen nyt tässä harjoitellut varmaan viikon ylikin tätä yhtä kappaletta. Niin kokeillaan, jos se onnistuisi jotenkin. Ja sitten onnistuu, jos ei, niin sitten ei. Sitten harjoitellaan lisää. Mä otan kiinni. Sen kun löytäisi vielä tossa. Sadepisaroita.